Yes. Terve kaikki katsojat, ketä siellä olette. Me ollaan täällä lataamassa kirkon mestoilla Assembly-festivaaleilla, eli Assyt 2015 summerit täällä käynnissä. Ja me ollaan saatu tänne tämmöinen violettipaitainen ystävä. Ja kuka sä oot? Mä oon Tapio Luoma, ja mä toimin tällä hetkellä Espoon hiippakunnan piispana. Vai niin? Aika pitkä matka tänne messukeskukseen. Todella, junalla. Se kestää noin 20 minuuttia tuosta Espoon keskuksesta. Aivan. No me oltiin just tuossa vähän isommalla porukalla, sinä mukaan lukien, tarkistamassa täällä vähän, että mitäs täällä näyttää ja mitä täällä tehdään. Oliko tämä sun ensimmäinen kerta Assemblyllä? Oli ihan ensimmäinen kerta. Onneksi mä oon nähnyt tietokone ennemminkin ja mä oon käyttänyt jopa itse sitä, mutta en mä koskaan tämmöisiä vempaimia ole nähnyt, kun täällä yhdellä kertaa saattaa nähdä. Aivan vaikuttava tapahtuma, täytyy myöntää. Oliko joku tietty asia, mikä jäi ehkä eniten mieleen tai yllätti? No tietysti tämä tunnelma ja se porukka, mikä täällä on, että tavallaan niin kun jengiä tulee ympäri Suomea ja ehkä vähän ulkomailtakin asti, ja sitten se, että täällä tämä johtaja, joka meille opasti tai kertoi tästä kokonaisuudesta, hän sanoi, että tämä on kuitenkin hyvin sosiaalinen tapahtuma. Ja se oli ehkä semmoinen uusi asia, minkä mä oivalsin aika nopeasti, että tosiaankin porukka tulee tänne. Ne kyllä istuu sinne oman tietokonepäätteensä ääressä, mutta kumminkin ne touhaa kaiken aikaa yhdessä. Joko vierellä olevan kanssa, vähän kauempana olevan kanssa tai sitten kenties sen tyypin kanssa, joka siellä tietokoneessa toisessa päässä, kenties toisessa puolella maailmaa on tällä hetkellä. Eli tämä tämmöinen tietty sosiaalisuus, mikä tähän liittyy omalla tavallaan, niin se oli mulle aika uutta. Se on kyllä hienoa nähdä varsinkin Aakko, joka just meitä ohjeisti ja opasti täällä, kuinka tavallaan pitkäikäinen tapahtuma tämä on ja kuitenkin tosi tuore ja jotenkin uuden oloinen. Nyt kun ollaan tässä nähty myös kaikkia nuoria ja vanhempia ihmisiä, ketä täällä liikkuu täällä Assyillä ja lataamassa, niin tuliko sulle mieleen mitään sellaista tapaa, miten kirkko voisi olla parhaalla tavalla ehkä mukana näiden nuorten elämässä tai jotenkin uusia tapoja lähestyä tai olla? No mun mielestä tämä joku lataamo täällä, tämä on aivan loistava homma, ja mä oon hyvin iloinen siitä, että meidän kirkko on mukana täällä näinkin näkyvästi. Ja me just kuultiin se, että myöskin kirkon läsnäolo koetaan myönteisenä asiana täällä. Ja juuri se, että me ollaan täällä näkyvillä, me halutaan pitää esillä sitä, että tavallaan me tänne voi tulla juttelemaan, täällä voi viettää aikaa, täällä voi levähtää ja vaihtaa ajatuksia vaikkapa kirkon työntekijöiden ja vapaaehtoisten kanssa, niin mikäs tämä hienompaa? Siis tätähän kirkko on oikeastaan kautta aikojen tehnyt, siis mennyt sinne, missä on porukkaa, missä on ihmisiä. Ja sen takia tavallaan tämä on hyvä osoitus siitä, että minkälaisiin paikkoihin tänä päivänä kirkon olisi hyvä miettiä mukaan menemisellään. Totta kai siellä, missä on ihmisiä, siellä myös on kirkon paikka, koska me uskotaan, että jokainen ihminen on arvokas, ainutlaatuinen, tärkeä, jokainen ihminen on Jumalan luoma, ja sen takia tavallaan tällä perusteella meillä kirkolla on paljon tehtävää siinä, että me olemme ylipäätään vaan läsnä siellä, missä ihmiset ovat. Näinhän se on, ja varsinkin kun meillä on hieno rippikoulusysteemi, joka saa nuoret, kaikenlaiset nuoret yhteen tutustumaan kirkkoon ja oppiin, niin on hienoa mun mielestäkin, että me jatketaan tätä hommaa heidän harrastuksissaan ja heidän oikeissa ajanviettopaikoissaan, eikä vaan sillä yhdellä viikolla 15-vuotiaana. Mitäs, mä vähän kuulin, että sä heitit Aakolle tällaista vanhaa tietokonesanastoa. Oot sä vanha pilaaja hirmu itse? En todellakaan ole pelaaja hirmu. Muistan vaan sen, että silloin aikanaan 90-luvun alussa vielä puhuttiin Commodoreista ja Amigoista ja muista vastaavista, joka sitä vähitellen väistyi PC myötä, ja Mac ilmeisesti on elänyt ihan omaa elämänsä kaiken aikaa. Että tämän verran mä tiedän tätä hommaa, ja se voi kuulostaa aika niin kuin professionaaliselta, mutta todellakaan mä en ole mikään hirmu näissä asioissa. Aivan. No sä pääset ainakin tässä meillä kohta kokeilemaan täällä lataamassa, kun on ainakin Minecraftia, ja sitten pääsee tuolla Oculus Rift Oculus Rift systeemillä kokeilemaan myös tätä lentämistä, että varmastikin siitä ehkä uusi tämmöinen harrastus käyntiin ensi vuonna sitten konepaikka, vai mitä? Katsotaan, miten tässä innostuu tässä vielä iltapäivän mittaan. Katsotaan. Hieno homma. Kiitos paljon kaikille katsojille. Luoma, Ivon King. Toivottavasti tsekkailette vielä meininkejä myöhemminkin. Meillä on tulossa pelaajahaastatteluja. Puhutaan siitä, että miten jaksaa
kilpapelaajana tässä hektisessä maailmanmenossa, miten pystyy rentoutumaan ja miten kirkko voi jelppailla tällaisissa asioissa. Kiitos paljon. Kiitoksia. Hyvää asua ja jatkoa kaikille.